isä aloitti rakentamaan kanteleita toimiessaan luotsina Ahvenisella. Hän oli joutunut keuhkosairaalaan silloin 57 talvella, 56 talvella oikeastaan, ja löytänyt sieltä kanteleen piirustukset. Ja sitten kun tuli kotiin, niin Ahvenisen luotsiaseman Saumonen kammarissa rakensi ensimmäisen kanteleensa. Ja mun sisko Ritva oli silloin 2-vuotias. Ja sitten kaikkien yllätykseksi rupesi kuulumaan kammarista Ukko Nooan pimputtelua 2-vuotiaan Ritvan soittamana. Ja siitä lähti sitten oikeastaan tämä koko tarina. Eli että isä teki kanteleita ja Ritva soitti ja siinä sisään rakentui tavallaan perheeseen se soittamisen ja rakentamisen ja kanteleen kehittämisen sekä tarve että osaaminen alkoi niin kuin kasvaa yhdessä. Ritva oli jo 10-vuotiaana ollut keikalla niin kuin Kolilla Sibelius Akatemian opettajien tämmöisellä jollakin matkalla siellä ja ne oli toivottanut tervetulleeksi Sibelius Akatemiaan hänet 10-vuotiaana. Olen rakentanut kanteleita ihan lapsesta saakka ja sitten oikeastaan lukion armeijan jälkeen päätin, että rupean tekemään kanteleita. Ja 89 loppuvuodesta kirjoitin itselleni tämmöisen tavoitteen, että tavoitteeni on modernisoida suomalainen konserttikantele siten, että se täyttää ominaisuuksiltaan uuden yleissoittimen kriteerit ja uudistaa kanteleen imago niin, että suomalaiset voivat olla aktiivisesti ajassa elävästä kansallissoittimestaan ylpeitä. Ja nyt se on niin kuin täällä. No niin, nyt ollaan Karjalanpuulla Harisen Teron luona ja hän sahaa tuossa meille kohta kanteleen sivuihin vaahteraa. Lähdetään katsomaan. No niin, siinä on pöytäaiheita valmiina. Oli hyvää puuta Joo. seassa, niin sain niin kuin leveänä Joo. ajettua nää hyvästi. Minkä tahansa korkeatasoisen puuesineen tekeminen alkaa siitä, että ensin on hyvä raaka-aine ja sitten on hyvät aihiot. Ja mitenkäs pitkään sinä oot puuta käsitellyt? Tässä vasta 31 vuotta taittaa tulla. Joo. Minä olen kokenut sillä tavalla, että nyt on löytynyt sinun kanssa toimiessa semmoinen tapa, että meillä ei tehdä niin kuin vääriä asioita, ei ole sitä alkujalostusta, joka aikaisemmin tukki meidän tilat suorastaan, että kun me otettiin iso mälli puuta ja sitten niillä puusepän koneilla ruvettiin niitä pilkkomaan, niin siinä meni aikaa hukkaan paljon. Joo, se on todella iso ero. Ero siihen, kun tehdään niin sanotusti teollisilla koneilla nämä lait, mitä pystyy tekemään. Kyllä, ja en minä edes tiedä mitään muuta paikkaa, jossa olisi näin hyvin soveltuvat koneet, että sulla on se pieni raamisaha, jolla saapi sahattua vaikkapa kuusta tai mäntyä niitä meidän kansia ja pohjia ja sitten pystyy tekemään tuommoisella moniteräsirkkelillä vaikkapa kantelee sivuja niin kuin tässä tehtiin ja sitten tietysti niin kuin järeempään sahaukseen, niin sulla on isommat sirkkelit ja systeemit. Ja tietysti aihiota kun on tehty se varmaan yli 20 vuotta kuitenkin. Niin. Koivusta nimenomaan aihiota, niin sehän se on. Kyllä. Siihen pitää olla tehokkaat koneetkin. Sitten pitää laittaa aihiot kyytiin. Me varmaan puolet näistä pystyn ottamaan nyt ja vien Kinnusen Taunolle, niin Tauno sitten rupeaa koneistamaan tämmöisiä pöytiä. Ja tässä on aika hienoa CNC-koneistusta, tuommoista niin kuin lähes 100 millin tarkkaa liitos, jossa on meidän logo sisäänrakennettuna. Meidän tapauksessa CNC-koneistuksen käyttäminen on auttanut parantamaan mittatarkkuutta, joka vaikkapa konserttikanteleessa on hirmu tärkeää, että kielten mitoitukset on samat. Tässä mekanismissa on niin kuin 100 millin tarkkaa teräksen koneistusta ja sitten myöskin se mekanismi täytyy tähän kanteleeseen kiinnittää 100 millin tarkasti, jotta se toimii hyvin. Kyllä niin kuin Taunon kanssa ollaan oikeastaan kanteleiden tekemisen konsepti uudistettu meillä varsin perusteellisesti. Siinä on nyt osattunut kohtaamaan muutamia asioita aika mukavasti. Että niin.
siinä mielessä hyvin tämä CNC on palvellut tässä, että se ei ole lopultakaan rajoittanut esimerkiksi muotoilua. Oikeastaan mahdollistanut, koska CNC:llä on pystytty valmistamaan työkaluja, joilla myös saadaan vaikkapa puristettua sellaisia muotoja, mitä ei niin kuin käsityöläinen käsipuristimilla saisi edes aikaan. Sinun kanssa keskustelustahan tämä idea tämmöisestä pienestä alihankintaketjun niin kuin esille nostamisfilmistä syntyi. Niin, mieluummin yhteistyön kautta kuin verissä päin kilpailemalla. Että se on ehkä ainoa tie tänä päivänä, että saa tässä jotain hyvää aikaisiksi. Ainakin minulla nyt on monenlaisia toimintoja ja tekemistä ja useampia yrityksiä, missä on mukana, niin kaikki perustuu jonkinlaiseen yhteistyökuvioon. Ja kyllä se tässä perinteisessä puusepän työssä on ihan sama juttu, että jos ei kykeneväinen ole yhteistyöhön jonkun kanssa, vaikeaa se on tänä päivänä. Niin. Miksi me pystytään tekemään nykyisen tasoisia kanteleita? Niin se perustuu pienten oman alojensa huippuosaajayritysten yhteistyöhön. Niin, ja tämmöisessä niin sanotusti korvessa työskentelyssä on paljon etuja, mitä ei tule ajatelleeksi. Tässä on semmoinen keskittymisen rauha ja työrauha ja pystyy toteuttamaan aika vaikeita ja isojakin projekteja, kun tekee sen yhteistyössä. Vaikka tämä nyt näyttää vähän niin kuin ladon seinästä repästyltä tarkoituksella, kun tämä on folk metalli-bändin kanteleen soittajalle tehty kantele. Tässä tavallaan tyylillisesti yhdistyy kaikki se teknologia, mitä meillä on, kaikki se CNC-koneistus ja sitten on vaan yhdistetty tämmöiseen tyyliin, että on piiluttu sivut ja harjattu ja sitten käsitelty vanhan näköiseksi. Yleensähän tämmöiset konseptikanteleet on kiiltäviä ja tavallaan niin kuin viimeistellyn vähän niin kuin samaan tyyliin kuin joku huippuflyygeli. Ei tämmöistä voi etukäteen ihan niin kuin myyä, että se on semmoinen ja tuommoinen, vaan me niin kuin pyysin tietyn taiteellisen vapauden. Ja niin kuin, sitten kun me lähdettiin ensimmäisiä kuvia, niin ihan pähkinöinä oli. Ja siis tavallaan pitää niin kuin tutkia uutta myöskin ja kokeilla. Ja aika iso kynnys itse asiassa lähtee, niin kuin yleensä katon, ne on kiiltäviä ja värikkäitä tai puuvärisiä silleen niin kuin hiottu vimpon päälle. Kyllä. Niin aika iso kynnys lähtee veistämään kylkeen. No ihan varmasti. Ihan varmasti. Tällä tavalla, mutta teillä on tämmönen niin kuin, mun mielestä niin kuin tosi pitkä hienomekaniikan tekemisen traditio, jossa niin kuin se että koko prosessi on tarkasti mietitty ja että miten saavutetaan, miten pidetään semmoinen 100 millin tarkka se ja sitten lähinnä meilläkin se, mikä eilen ollaan menty, että se viimeistelyn taso on sitten kohdillaan, että vaikka tässä on omistajan muutoksia ja muita ollut kavereita vaihtunut jonkun verran, mutta se on niinku säilynyt se kulttuuri, että se on niinku se eilen menty sitten. Ja muutenkin ollaan se linja vedetty sitten, että vähän otettu niitäkin hommia, joita ei muut viiti tehdä. Että sehän se on, että semmoisia haastavia materiaaleja ja muotoja, kaikkia joissa niinku tulee olla tosi tarkka ja se saisi onnistua kerralla, niin sellaiset on tervetulleita aina. Sehän sopii vaan kivoja pähkinöitä ja haasteita, niin no se vaatii, kyllä maistuu. Et kun on niin kuin kovatasoisia tekijöitä, niin keskinäinen suositus on niin kuin tosi vahvasti validoitu tapa löytää uusi hyvä alihankkija. Niin, kyllä. Koska niin kuin tavallaan, että silloin kun tehdään laatua ja arvostetaan keskinäisesti sitä laadun tekemistä, niin sitten myöskin esitellään laadun tekijöitä eteenpäin. Sehän se just on, että se lopullinen sittenhän siellä lopputuotteessa näkyy se, että sehän se just on, että voihan moni markkinoida vaikka millä, mutta jos ne ei sitten lopulta olekaan sitä mitä on luvattu, niin sitten kyllä. Kyllähän se hyvä markkina, se niin kuin toinen
toimia, kun kertoo, että homma onnistuu. Kyllä. Kantele on ottanut tosi suuren harppauksen. Silloin kun minä aloitin, niin tämmöisistä kukaan ei osannut edes unelmoida. Ensin se oli semmoista, että laskin uudenlaisen kielistön, tein taulukkolaskentaohjelmalla laskentaohjelmiston, jolla pystyi mallintamaan kielistön kireyksiä ja voimia ja tavallaan, että minkä jäykkyisiä ne on, että ne olisi kauttaaltaan hyvä soittaa ja riittävän kireät kielet, jotta sillä voi soittaa myöskin lujaa, koska aikaisemmin nämä oli pieniäänisiä, vaatimattomia, liian löysäkielisiä soittimia, että tavallaan jos soitti lujaa, niin ne alkoi parkua sillä tavalla niin kuin ääni hajosi. Sitten me uudistin sävelvaihtajamekanismin ja oikeastaan uudelleen muotoilin koko soittimen, että lähdin siitä, että minkälainen on hyvä kielistö, minkälainen on hyvä sävelvaihtajamekanismi ja sitten niiden ympärille aloin suunnitella sitä soitinta. Tähän tuotteeseenhan me tästä aloitettiin konserttikanteleiden laukut oli semmoinen asia, että mulla oli tämmöinen uusi laukkukonsepti, tavallaan pehmeistä materiaaleista tehty hyvin suojaava laukku, joka ei oikein ollut onnistunut missään muualla. Minusta teiltä tuli semmoinen kovan ompeluosaamisen ja ammattiylpeyden halu tehdä tosi hyvää. Niin muutamassa vuodessa syntyi tuote, josta yksi meidän asiakas on sanonut, että this is one of the best musical instrument cases I've ever had. Protoillessa ja valmistaessa niitä mallituotteita, niin tietenkin siellä aina ompelija pääsee myös itse kehittymään. Kyllä. Hänen kädenjälkensä näkyy kyllä myös tosi vahvasti ihan tässä lopputuloksessa. Että kun ne toimijat on riittävän lähellä, niin sitten tämmöinen tiivis yhteistyö on mahdollista ja pystyy itse asiassa kehittämään yhdessä tavalla, joka ei kauemmaksi olisi mahdollista. Kyllä se monesti etu on se semmoinen lähituotanto, että välimatkat on lyhyet ja pystytään sitä yhteistyötä tekemään hyvinkin tiiviisti. Ja onhan se nyt esimerkiksi tämä konserttikantelelaukku sellainen tuote, että mekin voi olla siitä äärimmäisen ylpeitä. Niin. Että kyllä se on sellainen tuote, mitä mielellään esittelee sitten sen meidän ammattitaidon kautta, että mitä meidän kyllä. tuotannossa voi valmistua. Hyvällä tavalla minun mielestä Pohjois-Karjalassa on semmoinen tekemisen nöyryys. Ammattiylpeys ja tekemisen nöyryys yhdistyy tavalla, josta syntyy huipputuotteita ja huippuosaamista. Siinä vaiheessa, kun Marimekko päätti täällä toimintansa lopettaa, niin työntekijöissä kyllä nousi hyvin vahvasti esille se, että me halutaan tehdä työtä. Ja siitä se on tämäkin yritys ponnistanut, siitä työntekijöiden omasta tahdosta ja halusta tehdä työtä ja käyttää sitä omaa ammattitaitoa ja osaamistaan. Esimerkiksi piano on yleissoitin, että sillä soitetaan kaikenlaista musiikkia. Ja tämä soitin on oikeastaan semmoinen hybridi toisella tavalla kuin mikään piano tai mikään kitara. Tällä soitetaan klassista ja folkkia ja sitten vielä poppia ja rockia ja jatsiakin joku soittaa. Niin tässä yhdistyy tavallaan tämmöinen jollain tavalla pianomainen ääni-ihanne. Eli siinä mielessä yleissoitin. Siellä kuitenkin kuuluu se kanteleen ominaissointi. Mutta samalla kun se on erittäin hyvä akustinen soitin, niin tämähän on ihan täysin elektroakustinen soitin. Kyllä. Itse tykkään tehdä tieteen kautta, että semmoiset perusasiat laitetaan kuntoon hyvin selkeiden tieteellisten näkemysten ja mittausten perusteella ja sitten siihen vielä ripaus semmoista arvausta, niin sitten se päästään jo aika pitkälle sille ja sitten vielä vähän kokeilua siihen päälle, niin sitten se alkaa sitten olla jo viimeisteltyä. Eli tavallaan sulla on tosi laaja sensoriosaaminen, näin voisi sanoa. Ja sitten myöskin musiikkiin olet tutkinut, soveltanut, suunnitellut, tehnyt paljon. Kyllä. Niin tietyllä tavalla ihan unelmayhteistyökumppani, että sulla on kehittynyt semmoinen osaaminen
jo ennen sitä yhteistyötä, plus sitten tietysti tämän meidän yhteistyön aikana on rakentunut vielä niin kuin yhä spesifimpää osaamista. Ja kyllä, esimerkiksi magneettimikästä ei ollut paljonkaan tietoa ennen kuin sun kanssa rupesin yhteistyöhön, niin siitä tuli opiskeltua sekin puoli siinä. Tässähän on kolmekin eri mikitystä, eli niin näähän on kaikki tämmöisiä, mitä käytetään esimerkiksi kitarassa ja monenkin hyvin erilaisen soittimen mikityksestä. Ja tässä on vielä tämmöinen kompo, niin saadaan sitten valittua parhaat mikit siihen soittotilanteeseen, missä ollaan soittamassa. Että kantele on tänä päivänä suomalaisissa muusikkopiireissä jo tosi kiinnostava ja trendikäs soitin. Eli kantelesäästyksellä on kuultu Paula Vesalaa ja Antti Tuiskua ja Paleface tekee keikkaa kanteleen ja banjon säästyksellä ja tosi monessa eri musiikkityylissä niin kuin kansanmusiikin ulkopuolella, klassisen musiikin ulkopuolella kantele on tullut tutuksi. Ja tällä hetkellä on joku reilu 20 aktiivista kanteleartistia, joista muutama elää keikkailulla. Me on tässä nyt pari päivää kierretty meidän alihankkijoita ja yhteistyökumppaneita ja on kyllä tosi hienoa porukkaa ja niin kuin hienoa osaamista monelta eri alalta. Mulle tuli semmoinen olo, että pitää nostaa heitä esille. Et vaikka niin kuin yrityksethän ei yleensä kerro, että kenen kanssa tekee, koska siellä on kuitenkin paljon tavallaan semmoista niin kuin salaisuudeksi koettua. Mutta musta se on sillä tavalla, että se yhteistyö, mikä siinä näkyy meidän tuotteissa, niin on tosi tärkeää nostaa esille. Ja kyllä sehän, eihän myö täällä näillä raukoilla rajoilla niin sanotusti joidenkin mielestä raukoilla rajoilla, eihän me pärjätä, jos me tehdään yhdessä. Ei mitenkään. Ja se on just sillä tavalla, että maaseudullakin on semmoisia osaajia, että kun ne laittaa niin kuin voimansa yhteen, niin sitten voidaan tehdä vaikka mitä. Ja Joensuukin on ihan lähellä, sieltä löytyy sitten lisää. Ihan mahtava, minkä verkoston sä oot saanut aikaan. Jotenkin tulee mieleen vähän se sama asia, että silloin kun me tätä kantelensoiton opettamista aloittelin, no siihenkin tulit sit aika pian, mutta että ne ihmiset niin kuin teki sen verkoston, että oli ensin niitä lapsia hirveä määrä, jotka soitti. Ja sitten yhtäkkiä oli niiden vanhemmat, oli niiden ukit ja mummit ja oli setät ja sukulaiset kaikki. Ilman sitä mahtavaa verkostoa ei olisi mitään lähtenyt liikkeelle. Kyllä. Ei olisi syntynyt kihausta esimerkiksi, ellei olisi ollut tätä porukkaa, joka sitten taukoilla lähtee yhdessä tekemään. Koska se lapsi ja lapsen harrastus oli siinä keskiössä. Meidän tehtävä mun mielestä tällä hetkellä on kannatella kaikkea sitä hyvää, mikä täällä on. Kyllä. Ja mistä löytyy se Rääkkylän tai koko Keski-Karjalan elinvoima? Niin minusta se löytyy niistä ainutlaatuisista asioista, mitä ei kellään muulla ole. Meidän pitäisi huomata se kaikki, koska muuten me emme pärjää. Niin onhan tämä niin ainutlaatuinen paikka, että monet kysyy, että mitä siinä teidän juomavedessä on, tai mitä tässä teidän ilmanalassa on, että täältä tulee näin paljon kaikkea tätä, mitä on tullut. Mutta ehkä siihenkin on se pitäisi jo osata vastata niin, että se on aina ihmisistä kiinni. Ja se on aina niistä ihmisistä kiinni, jotka antaa sen sielunsa ja sydämensä jollekin asialle. Ei olisi tullut näitä kanteleita tuosta noin vaan monia erilaisia ja moderneja, ja että sitä ei olisi uudistettu, jollet sinä olisi sitä tehnyt. Ja antanut sille koko elämääsi. Tai että niin kuin samalla tavalla, että joku muu innostaa toisia tekemään asioita. Siitä se tulee. Ehkä täällä Keski-Karjalassa on niin kuin hyvässä mielessä semmoinen, niin kuin, että Pohjois-Karjalahan ei ole ollut rikasta aluetta. Asiakkaalla ja yhteistyökumppanilla on ehkä niin kuin lähtökohtaisesti vähän suurempi arvo ja meillä on pikkasen enemmän aikaa ja niin kuin paneudutaan perusteellisesti. Niin kuin uskallan sanoa, että tämä on meille ollut ihan paras mahdollinen toimintaympäristö. Yli 100 000 tuntia on tehnyt kanteleen kehitystyötä. Ei tämä nyt pelkästään ole niin kuin yrittämisen tarina, vaan tämä on tietyllä tavalla niin kuin ehkä kulttuuriyrittämisessä tai kulttuurin puolella ihmisillä voi olla jotain niin kuin taiteellisia ja tavallaan yrittäminen on se muoto, millä tehdään. Mulla on ollut onni
kasvaa perheessä, jossa isä niin kuin hyvin taitavasti opetti kädentaitoja ja luovuutta. Hän on ollut mun paras opettaja. Ja ihan pienestä pitäen hän opetti minua sillä tavalla, että minä olen tehnyt tällä tavalla, mutta sinä saat tehdä ihan niin kuin sinä haluat.